Se on Vilitsu morjesta, tervetuloa uudelle videolle ja tällä videolla me maistellaan jo kuuluisaksi tulleen Alania Marketin kaikista oudoimmat karkit. Jookoni odottaa jo toimistolla, haetaan karkit kyytiin ja lähdetään maistelemaan. Tää on todella erikoinen. Tää otetaan messi. Ei oo mitään käryä mikä tää on, otetaan toikin. Yks tommonen, pari tämmöstä. Yks tommonen. Ja yks pussi näitä. Moro Joona, ootko valmis maistelee Alania Marketin herkkuantimia? Ei. Hyvä, aloitetaan. Siinä on sulle aamupala. Wow. Miltä näyttää? Mikä on ensivaikutelma? Mitäs tää? Vähän ensivaikutelma vaikuttaa vaikuttavalta. Tämmösiä maistellaan nyt. En oo koskaan maistanut Alania Marketin. En oo maistanut mitään, mitä siellä myydään. Nyt lähdetään maistamaan. Maistin pelkkiä herkkuja, eli tässä on vähän tämmöstä keksiä. Todella outo tikkari. Ei, pitää katsoa videon loppuun, että näkee, että mitä nämä muut on. Okei, eli katso videon loppuun, niin sä näet nämä loput. Niin. Aloitetaan. Eli mistä me lähdetään on? Liikenteeseen. Tästä. Popping candy. Volcano popping candy. Eli siitä päätellen tää on jonkinnäköistä suussa poksuvaa juttua. Miksi tää on näin hemmetin iso paketti? En mä tiedä, mitä siellä on sisällä. Ainakin avaaminen oli suhteellisen helppoa. Joo. Aha. Okei. Okay. Täällä on tatuointi. Ui juma. Tehdäänkö tää on mulla? Paras. Tehdään tää sulle. Sun pitää liottaa sitä veden alla nyt vähän aikaa. Aha. Nyt toikin. Noni. Oi! Tulipa hieno. 5/5. Tatuoinnin arvosana 5/5. Oota, yritetään uudelleen. Ei heitä roskelta maistele. Kato, nyt tuli. Wow! Upee. Tiedätkö, tatskoilla saa naisia, niin jätkän osakkeet just nous. Oi vitsi. Täällä on tämmöstä jauhoa. Okei. Ok. Näyttää semi epäilyttävältä. Tämmöstä jauhoa, missä on tommosia kiteitä. Sä oot sieltä Vantaalta, niin sä tiedät nää jauhot. Mulla on tuttuja nää tämmöstä epämääräistä jauhot. Yleensä mä vedän nää nenää, nyt vedetään suuhun. Mmm. Ihan hyvä alkumaku. Poksuu ihan pirusti suussa. Kuulostaa tonne. Joo. Aika hyvä. Mä diggaan. Mä en oo varma tykkäis mä tästä poksunnasta, mut... Tää härö. Pop rocks. Vähän härö tuntuma. Mm. Ihan niinku lempeen makuna. Joo. Arvosana. Joo, 3.5 tai 4. Joo. Mä sanon 3.5/5. Eli aika jees. Noni, seuraava. Otetaan tämmönen erikoinen. Tää näyttää, tässä ei oo suomen sanaakaan. Tässä lukee Sladkai Solonka. Joo. Tällainen. Sladkai Solonka. Tommonen maatuska tossa ja sitten tämmösiä stigui. Lähtökohtaisesti näyttää aika pahalta. On marisu. Näyttää aika pahan makuselta, mutta ei anneta ulkonäön vielä hämätä. Ei tehdä, mistäs ei tehdä ulkonäön perusten ratkaisu, vaan sisältö ratkaisu. Ah, no niin, kerrankin Vili tekee jonkun muun. Sano, kun isä näyttää. Onpa venäläiset vittu tehnyt vaikeaa. Noin. Siitä. Tää on vähän niinku suolatikku ilman suolaa. Eli varmaan shaisse. Tosi kuivaa. Ei oikein maistu miltään. Tätä ne venäläiset syö joka päivä. Aika pahvinen. Joo, ei oo hyvä. Maistuu puulta. On tässä sokeria niinku. Ai joo. Ihan vähän, maistat sä sokeria. Tää on vähän niinku paha keksi laitettu tikun muoto. Jävä sanoo, että on paha, mutta sä oot se toisessa tikussa, mitä sä oot tässä. Pakko maistaa nyt kunnolla. 1/5. Aika paskaa. Paska 1/5. Okei, saisiko olla suklaata tähän väliin? Mä en tykkää suklaasta. No sä maistat silti. Okei. Tossa. Se on brownie. Selvä pomo. Ja mulle on hatselnut kokoa. Eti Top Kek näille katsojille. Mulla on addiktoa. Eli se on koukuttava. No niin. Tää räjähtää jos tää on ihan hyvän näköinen tälle, ihan esteettisen näköinen. Aika jees silleen ulkonäöllisesti.
Näyttää ihan hyvän makuiselta. Tää näyttää vähän paskaselta, mutta ehkä se on siitä, että mä puristin sitä vähän sen. Mä teet sä sit tommosen kärjen? No vahingossa vähän puristin. Okei, okay, let's see. En yleensä siis vahingossa puristele. Tää ei oo mikään tällainen, tiedätkö juttu, mitä mä tekisin. Niinku sillä... Tää on selitys, sä pitäis kiinni jo. Mun noin paljon pitää selittää, että se tarkoittaa, että sun nimenomaan puristelet väkisin. Ei kun vahingossa. Mä kuivaan niin. Näin. Tää on maidonkaan ihan ok. Mikä maku sulla? Hasselnut and kokoa. Hasselpähkinä ja kaakao. Joo. Ja mikä mulla oli? Tuo on brownia. Tää maistuu niinku, sä olisit alakoulun diskossa ja siellä joku on tehnyt niinku 3 päivää sitten nää ruuat. Säilyttänyt pöydällä kuivas. Mä sanoisin, että jos sä juot kahvinkaan tai maidonkaan tämmösen, niin ei sun niinku paha mieli tuu. Niin. 2,5/5 mun arvosana. Mikä sun? No kun toi on suklaata, oho. No kun toi on suklaata, niin suklaa antaa heti miinusta. Mä sanoisin, että 1/5. Mikäs sitten? Tällaiset pienet bubblegum sour brine. Otetaan eri väriset. Sä saat, kumman sä haluut. Onks niissä eri maku? En mä tiedä. Nähän bubblegum, mä otan tän. Koitetaan saako näitä tehtyä palloja. Eli tällainen. Vihreä pallura. Haju aika kemikaalinen. Alku. Tää on tosi kirpeitä. Joo. No se on sour brine. Aha. Näpä tykkää. Muistaako paha? Tykkääks tästä? Onks sulki semmonen kirpeä hapan oltu? Joo. Nyt rupes tulee vähän parempi maku, kun toi alkumaku lähti. En tykkää. On niin keinotekoisen makusta sais se. Eikä, tää on hyvä. Tää on paras. Paras. Tähän mennessä. Mun mielestä tää on niinku huonoin näistä. Mä tykkään tosta. Tää on vähän niinku homeelle myös sama. No ehkä se haistat vaan... Haisee siis kengänpohja. Kengänpohja. Joo, yh helvetti. Ei pysty kehäs. Me pitää pureskii vähän aikaa. No paljon arvosana. 5/5 vai? Ei. Kyllä mä annan 4. Mä annan 5/5. En suosittele kellekään, mutta jos on tommonen sekopää kuin Joona, niin sit kannattaa varmaan käydä ostaa. Aina. No voi ostaa sulle jouluksi yhden tommonen. Noniin. Osta mulle sit pleikka femma. Joo. Okay. Sentään jotain. Tää on mun mielestä oikeesti erikoisin näistä. Tää on tämmönen tikkari, missä on jotain ihme settiä tossa niinku ympärillä. Ok, aika... Mitä? Myrkyllisen näköistä. Tehdäänkö sille, että mä maistan tätä ja sä maistat tota? Siitä on paha ei, mieli. Eikö mä haluan maistaa tota? Et saa! Tää on niin herkku. No haluan. Ei, mitä vittua? No syö sä sitten tää. En. Kun vedetään molemmat. No ei me nyt samaa tikkari ruveta nuoleen. Se on sama kuin mä nuolisin sunkaan tässä kameraa edes. No ehkä se saa viimeinkin, se saa mä oon niin epätoivonen vielä. Sä maistat sitä ja sit on vielä tää. No niin maista. Laita kokonaan vaan suuri. Ai kokonaan? Joo, se on mun lahja sulle. Synttärilahja ja joululahja. Synttärilahjakin. No niin, no ok. Kokonaan. Sinne vaan. No niin. Kuvaile miltä se maistuu. Tätä on... Vitu hankala syödä, kun tässä on nää. Tää on vähän niinku terska. Kuinka usein sulla on terskakuus? Purasen nyt sitä. Puraset! Puren, sun pitää purra sitä, sun pitää tietää mitä siellä sisällä sitten on. Maksat sä mun hammaslääkärin no, lasku. En maksa, se ei kuulu tähän soppariin. Niin sä et maksa mulle mitään. Niin. Avaa se, pure se sisälle, että me saadaan se sisältö sieltä esille. Se mitä siellä on. Siellä voi olla vaikka mitä. Pitun kova. Siellä voi olla vaikka aarre. Siellä voi olla semmoinen mietelause paperi, mikä me voidaan lukea. Ei tää niinku toimi tolleen. Mutta tää on ihan hyvää. Onko hyvää? Nyt kun puri tätä näitä kiteitä, niin nämä kiteet on niinku vähän kirpeitä. Sellaisia poksuksen suus. Ei. Vähän toi terskan muoto niinku. Maistuuko se terskalta? No ei tää kyllä terskalta maistu.
En mistä tiedä, miltä tästä maistuu. Mutta tota, hei, siellä on jotain... Eli tämmönen, jos tekee mieli maistaa, niin Aladia Marketista. Terskatikkari. Terskatikkari, Mouth Smasher. Paljon arvosana. Tää maistuu purkalta sitten tää. Miks sä katot noin tiiviisti, kun mä nuolen tikkari? Tää on erittäin outoa. Tuo aiheuttaa mulle semmosia sähköiskuja mun päässä, mutta en kerro kummas päässä. Häiritsevää. Itse halusit nuolla kimpas tota tikkari. 8. Kautta mitä? Kautta tota... 13. Eli about puolet, eli onko se niinku 2,5 kautta 5? Ei, 3. 3 kautta 5, okei. Okay. Viimeinen tuote! Miten sä saat? Sour Brine. 2,5. Sour Brine, Zucker Vatte, Cotton Candy. Tai jotain hattaraa. Let's try it. Tää näyttää niinku oikeesti epäilyttävältä. Näytä. Jos mä olisin tullut Kolumbiasta ja toisin sulle tätä, niin voin kertoa, että... Tai tulli jäisi ihan varmasti. Tää mun mielestä kyllä ihan hattaralta näytä. Näytä. What the heck? Jos Linnanmäeltä myytäs tällaista näin, niin se tulisi syytteen se huumeiden laittomasta. Kaada sitä vaan tohon. Mitä hemmettiä? Tää on niinku lunta. Tää on legit lunta. Okei, jos haluat tehdä keinotekoisia lumipalloja, niin käy ostaa tätä. Tää on tosi pehmeetä. Vedetäänkö nenää? Noniin. On tää vähän niinku hattara tyylistä. On tää. Tästä voi tehdä legit palloja. Aika kirpeet. Ihan jännä. Tää ei kyllä maistu niin hyvältä. Mun mielestä tää maistuu ihan hyvältä. Tää maistuu sitruunalta. Niin, mutta keinotekoiselta sitruunalta. Tää maistuu siltä sitruunalta, mikä on siinä keltaisessa pullossa kaupassa. Mitä vitsiä? Lisää. Tässä on vähän tiiviimpi koostumus kuin normin hattaras. Mä fiilaan tätä tikkariin. No mikä tälle arvosana? 2/5. Mäkin sanon 2/5. Ei oo kovin hyvä. Eli voittaja on tää, eiks oo? Jos mietitään yhteispisteitä. Volcano Popping Candy. Volcano Popping Candy. Jos käyt Alania Marketissa, ota yksi vielä, oli niin hyvä. Jos käyt Alania Marketissa, niin näitä suositellaan ostaa. Volcano Popping Candy. Poksuu suussa kivasti, maku on ihan jees. Vörtti. Tää maksoi joku 1,50 € tää pussi. Tässä on aika monta näitä. Hyvin poksuu. Jep, niinku hintalaatu suhteelta silleen. Jos mä olisin lapsi, niin mä ostasin näitä mun viikkorahalla. Tällaiset testit tällä kertaa. Tykkää ja ota kanava seurantaa. Ja pistä kommenteissa, mitä me tehdään seuraavalla videolla. Sano säkin jotain hyvää tähän loppuun, tietysti. Ei mitään muuta. Ja ei mitään muuta.